Moi, mä olen Esa Mäkelä ja toimin päätoimittajana ja sivustorakentajana Piippolan uutisille. Ja tässä videolla olisi tarkoituksena näyttää nyt teille, että kuinka tämä Piippolan uutiset oikein sitten toimii. Eli tässä pääsivulla on aina näitä uusimpia artikkeleita. Ja uusimmissa artikkeleissa on aina tässä lopussa tämmöinen lue loppuun painike. Ja siitä pääsee näkemään tämän siis artikkelin loppuun ja kaikki nämä kommentitkin. Ja näistä kommenteista sen verran, että kommentoida voi, jos on kirjautunut Facebookin sisälle, niin suoraan näppärästi Facebookin kautta, tai sitten voi ihan tuntemattomana julkaista kommenttia nimimerkin ja sähköpostiosoitteen perusteella. Mutta jos kiinnostaa semmoinen, että haluaa oman nimimerkin tähän Piippolan uutisten pohjalle, niin voi tästä rekisteröityä. Ja rekisteröinti on niinkin helppo, että käyttäjänimi vaan laatikkoon ja sähköpostiosoite siihen ja rekisteröintimisnappulaa pohjaan. Ja siellä onkin sitten pikkusajan päästä sähköpostissa salasana siihen ja aktivointilinkki. Joo, tämmönen Piippolan uutiset teille tehtiin, että toivottavasti pidätte tästä ja Esa kuittaa.